No, mä oon Johanna Tikkanen, Jyväskylän ammattiopiston ja ammattikorkeakoulun oppilaitospappi. Ja mun tehtävä on sitten olla näissä oppilaitoksissa tämmöisenä yhtenä hyvinvointityöntekijöinä muiden joukossa. No, ensimmäisen vuoden opiskelija voi oikeastaan kääntyä mun puoleen ihan kaikenlaisissa ongelmissa, mitä saattaa tulla vastaan, kun tulee esimerkiksi uuteen kaupunkiin tai aloittaa uudessa opiskelupaikassa, niin kaikenlaiset erilaiset elämän kysymykset saattaa pyöriä silloin mielessä ja tulla ongelmia asumisen tai opiskelun tai yksinäisyyden tai jaksamisen kanssa. Kaikissa tällaisissa asioissa esimerkiksi voi ottaa minuun sitten yhteyttä ja yhdessä yritetään ratkaista näitä ongelmia ja keskustella, että miten niistä pääsisi eteenpäin. No, oppilaitospappi oikeastaan kulkee osana sitä oppilaitosta, eli mitä oppilaitoksissa tapahtuu, niin oppilaitospappi on siinä arjessa mukana. Eli mulla on täällä päivystystä, että voi tulla juttelemaan tai saa soittaa tai laittaa sähköpostia. Ja sitten ollaan osana tätä kehittämässä esimerkiksi ammattikorkeakoulun hyvinvointipalveluja, että täällä olisi opiskelijoilla parempi aina opiskella tai työntekijöillä parempi tehdä töitä. Eli tämmöisiä palveluja, mutta totta kai sitten itse myös osaa opastaa, jos on tarvetta hengelliselle etsimiselle tai jotenkin elämän merkitykselle haetaan niin kuin vastauksia, niin sitten myös ohjataan seurakunnan tarjoamiin palveluihin. Yleisimpiä kysymyksiä on varmaan siis tämmöisiä ihan elämän arkeen liittyvät asiat, että on opiskelumotivaatiossa ongelmia tai on jaksamisessa ongelmia tai sitten ollaan yksinäisiä tai sitten elämä tuntuu jotenkin merkityksettömältä. Mutta sitten tietysti aina kun ollaan pitempään juteltu opiskelijoiden kanssa, niin sitten usein nousee myös nämä hengelliset kysymykset ja asiat tärkeiksi. Ja sitten niitä voidaan yhdessä miettiä. Aika usein kysytään sitä, että tarvitseeko kuulua kirkkoon, jotta voi tulla oppilaitospapin luokse käymään. Niin siihen vastaus on ihan suoraan, että ei tarvitse kuulua kirkkoon. Eikä myöskään tarvitse olla evankelis-luterilaisen kirkon jäsen, voi kuulua ihan mihin tahansa uskontokuntaan. Että papin ammattitaito riittää myös kohtaamaan sitten eri uskontokuntiin kuuluvia ihmisiä ja ohjaamaan heitä sitten omaan hengelliseen yhteisöön, jos semmoiselle on tarvetta. Eikä täällä myöskään Raamatulla lyödä päähän, että ihan rauhassa voi tulla astua ovesta sisään, ei tarvitse sitä jännittää. Mun työhuone löytyy täältä ammattikorkeakoulun pääkampukselta, Rajakatu 35. Ja tänne on ehkä vähän hankala löytää, mutta jos tuon Jamkon kuntosalin tietää, niin sen yläpuolella on mun työhuone. Mulla on joka viikko tiistaisin vastaanottoaika 12-2. Mutta parhaiten ehkä saa sitten myöskin tavoitettua sähköpostilla tai sitten ihan soittamalla numeroon, puhelinnumeroon. Eli sitä kautta kannattaa lähestyä, mutta sitten muhun saattaa törmätä myös oppitunneilla tai käytävillä, että liikun paljon tuolla eri kampuksilla ja olen siellä paikalla ja erilaisissa tapahtumissa, että siellä sitten viimeistään mua näkee.